No niin. Tultiin studiolla. Joo. Hansa studiolla ollaan ulkossa. Ja Villa soittaa rumpuja. Villa soittaa rumpuja. Tää on vitu pimeetä. Joo. Tosiaan. Katsotaan mitä matskua saadaan. Sä oot aika velho. Mikä on tunnelma? Ei pysy tahdissa. Ei pysy. Ville, kuulitko? Sulla tulee vitun vittumainen klikki. Niin taitoa todennäköisesti tehdä. Voi vittu. Eikö vaan? Juu. Etikö se oikein melkein? Melkein tahtiin. Melkein. Kuunnellaan kuule toi noin no toi. Jes, lähdetään tosta. Fuck this shit, man. Tää poistetaan tää video. Näytä. Millä poistetaan video vai? Kato, porno. Jumalauta. Saisko lauluja? Saat, se jos on. Burn in ya! Nyt saatana se luuri pois jonnekin homoalinnan sieltä. Now it's a time for... Juu! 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 Uudestaan vai? Skö. Skö. Jao. Aha! Aha! The feel of the race! Get! Yeah! Kiva. Tap. Tä. Tap. Tä. Tätä on sanoa. No juu.
Joo! You created! Mitä on funtsi, joka ruvaa? Wasn't this! Fuck. Joo! Meidän rauhe. Joo! Ole rauhallinen. Juha, hei. Hirveä satana, hätä koko ajan. Okay, no, rauhassa. Sekin diisi. Joo. Meneekö hyvin? Joo, joo. Villa on saa hyvin. Hyvä. Hyvä. Moi. Moi. Aivan. Your fate! Sitten vielä vähän sekasin. Se oli menoa. Hyvä. Oli niinku saatana ekstiä, kylstiä. Vittu niinku, mikä on metallimusiikin logiirissa. On vissiin kaljaa ennenkin juota. Juu. Vähän homolta, mutta kyllä se. No niin. Homo pitää vähän kuulostaa. Kukaan ei ottaisi hetero 8 kaljaa jäljellä. Niin. Turkki. Jao. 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 Vittu. Sellainen piso korkee. Vinkkiä, tuore mehu, hunaja ja sit tota... Sixpacki kaljaa. Viinaa, 3 desiä. Sit tota... Viinaa. En mä siis tiedä miltä kuulostaa kuin muu oli paneelma. Mä voisin kuvitella, että on ollut ton... Can you hear them cry? Throw it off in the chilly comments! Can you hear them cry? Kauhean aggressiivista tuota, mä en ymmärrä tämmöstä musiikkia laajista. Mä oon ihan varma, että tässä kerrotaan saatanan palvonnasta. Jerellä taisi olla villi torstai-ilta. Ville, älä on noin tosissaan. Ville. Ei saa olla niin totinen. Ville aina, älä kato. Ville on aina vitu totinen. Tota ei tarvi kuvaa, se on niin vitu tosissaan. Se on aina tosissaan. Nähtävästi. Älä nyt ennen kuin en mä osaa enempää. Kättelemme tässä, kun sitä on vitun persi. Olipa kerran akuankka. What? Ei edes naurata. Heippä!